Voi kaikki, terveisiä täältä pimeästä ja vähän tuulisesta Turusta. Täällä on vähän pimeä päivä tänään, toivottavasti tulee kuitenkin ihan hyvä tarpeeksi vaalea video. Tää on mun kodin valoisin paikka ja tässäkään nyt ei ole mikään hirveän valoisa tällä hetkellä. Mutta mä ajattelin tänään jutella siitä, että mitä kysymyksiä yleensä ihmisillä on eteerisistä öljyistä. Eli tässä on nyt tämmöisiä useiten kysyttyjä kysymyksiä, mitä, ja jos on muita kysymyksiä, niin kannattaa kysellä, mutta tässä nyt on ainakin sellaisia, mitä useimmiten kuulee. Eli ehkä ensimmäinen kysymys on se, että mitä eteeriset öljyt ovat. Eli ne on höyryttämällä ja tislaamalla tislattuja osia, siinä on meidän Bruno, osia. Eli ne on niin kuin kasviaan höyryttämällä, on tislattu ja ne vaikuttaa kehoon ja mieleen. Ja niitä on käytetty satoja vuosia, jollei jopa tuhansia vuosia ihmisen terveyden edistämiseen ympäri maailmaa. Eli ihminen on keksinyt vähän eri puolilla maailmaa samaan aikaan, että näitä kasvi, niitä on murskattu niitä kasveja ja hengitetty. Eli ihan alkuajoista ihmiset on keksinyt, että hengittämällä kasveja tai laittamalla iholle tai miten tahansa, niin sieltä niin kasvista tulevalla öljyllä niin pystyy vaikuttamaan omaan terveydentilaan. Ja sitten toinen kysymys on, että mistä tuntee hyvän öljyn? No, yksi hyvä merkki on, tämä on hyvin, mä tein tästä jo yhden videon, mutta yksi hyvä merkki on sellainen, että sillä öljyllä on sellainen CTEO-merkki. Ja se tarkoittaa, että tämä ala on hyvin säännöstelemätön, mutta se on ehkä sellainen yksi sellainen aika hyvä, että silloin se tarkoittaa sitä, että tämä yhtiöitä on muutama, jotka tarkkailee sitä tuotantoa ja ne tarkkailee sitä öljyä ja ne tarkkailee tislausprosessia, ne tarkkailee, mistä ne kasvit otetaan, joita käytetään, että niitä käytetään fiksusti, ne otetaan sieltä luonnosta fiksusti ja näillä perusteilla sen merkin sit saa, eli se vaatii siltä yhtiö niin kuin enemmän resursseja, että se pystyy omalla laboratoriolla tai ulkoislaboratoriolla käyttämällä, niin pystyy tarkkailemaan niitä eriä. Ja se on semmoinen nyt yksi ainoa merkki, mikä oikeastaan nyt tällä hetkellä on. Eli jos öljystä, mitä sä käytät, löytyy semmoinen, niin se on ihan hyvä juttu. Ja se tarkoittaa, se sana tulee, että se on niin kuin chemotyped essential oil. Eli sen kasvin kemotyyppi on niin kuin on määritelty. Ja näin ollen se niin kuin on todettu turvalliseksi, eli se pullo sisältää sitä, mitä sen sanotaan sisältävän, mikä on tosi tärkeä juttu tietenkin. Ja sen myös, että sen merkin saa, niin pullosta täytyy löytyä sen kasvin nimi. Ja latinankielinen nimi, sit täytyy löytyä, mitä osaa siitä kasvista on käytetty ja sen biokemiallinen koostumus, eli semmoisia juttuja. Ja miten eteerisiä öljyjä voidaan käyttää? No, yleensä puhutaan kolmesta tavasta, eli aromaattisesti, eli hengittämällä. Ja sitä pulloa voi hengittää. Sä voit avaa pullon ja hengittää sitä sieltä suusta tulevaa tuoksua, tai sitten sä voit laittaa pari tippaa sun käsiin ja hengittää niitä, tai sitten ihan laittaa semmoiseen diffuusoriin, mikä höyryttää sen tuoksun. Silloin sitä suositellaan enemmän kuin tuoksulyhtyä, koska tuoksulyhty on, se kuumentaa sitä öljyä vähän enemmän, eli se vähän huonontaa sen öljyn laatua. Sitä voi toki käyttää tuoksulyhdyt on varsinkin Suomessa hyvin yleisiä. Sitä voi käyttää, mutta se pikkasen haittaa sitä laatua. Se laatu on paremmin silloin, kun sen höyryttää. Ja sillä voi puhdistaa tilaa. Eli mä itse siivoilen vallan nykyään eteerisillä öljyillä. Ja toki siellä on siis muutakin kuin öljyä. Eli sitten siellä on laitan castile soapia tai jotain tämmöistä vähän puhtaampaa nestesaippua. Ja sitten mä laitan siihen sitten tai Doteran omaa saippua mä saatan käyttää ja
Ja sitten mä laitan pikkasen niitöljyjä ja teen omia ja muutakin laitan sekaan, niin eiköhän siitä sit tule hyvä sotku ja koti on puhdas ja vähemmän myrkkyjä. Ja mites muuten, niin sisäisesti voi käyttää näitä parempilaatuisia öljyjä. Eli muutamaa merkkiä voi käyttää myös sisäisesti. Ihan tipaan tai kaksi, eli niitä ei kannata yliannostaa. Nämä on hyvin vahvoja nämä öljyt. Ja sitten paikallisesti, miten mä itse käytän paljon, eli mä käytän ihan iltaisin kasvoilla ja sitten mä silloin, kun mulla on selässä tai lonkissa kipua, niin mä käytän silloin ihan paikallisesti. Ja laimennan kylläkin. Laimennan siis myös aina kokosöljyllä. Mulla on itsellä kokosöljyä aina, niin mä laimennan siihen, mutta voi laimentaa oikeastaan voiteeseen, voi laimentaa johonkin oliviöljyyn, jojopaöljyyn, aragornöljyyn, mihin tahansa öljyyn voi laimentaa ja laittaa sitten pari tippaa tai tipan. Ja voiko niitä laittaa kylpyveteen? No niitä ei kannata suoraan laittaa kylpyveteen, koska öljy pysyy veden pinnalla. Eli silloin se lilluu siinä kylpyveden päällä. Sitten ihan kauheasti, jos siinä hyötyy. Eli se kannattaa käyttää ehkä niin, että tekee oman pesuaineen. Ja siihen on paljon reseptejä olemassa, että miten sellaisen voi tehdä. Ja sitten kannattaa sitä laittaa kylpyveteen ja laittaa ne öljyt siihen pesuaineeseen, minkä itse tekee. Tai sitten ostaa valmiin pesuaineen, jossa on erisiä öljyjä. Ja miten öljyjä säilytetään? Se on hirveän yleinen kysymys. Niitä kannattaa säilyttää melkein siinä pullossa, missä ne on. Eli nämä parhaat yritykset, ne testaavat myös niitä pulloja. Eli ettei niistä pulloista lähde mitään likaa niihin öljyihin. Ja ne on yleensä myös semmoista tummaa lasia. Eli kannattaa aina olla tummas lasissa tai tummas alumiinissa, missä niitä käytetään. Muovi on huono sen takia, koska ne saattaa syövyttää sitä muovia. Eli sen takia lasi tai alumiini on, niin kuin, on parhaat siihen. Ja lämpötila on aika semmoinen 5 asteesta 45 asteen plussa on niin kuin hyvä. Ei haittaa, jos tilapäisesti nyt käy ulkona ja siellä on nyt pakkasta ja sitten menee, niin ei se öljy siitä miksikään mene. Mutta noin yleisesti niin kannattaa siinä 5-4-5 ihan normaali huoneen lämpö. Suomessa viileämpi tai lämmempi, niin ei ne ihan hetkessä mene. Korkki kannattaa pitää hyvin kiinni ihan sen takia, että saat tuotteesta mahdollisimman paljon irti. Eli ne haihtuu kyllä niin kuin kaikki muukin haihtuu, eli kannattaa pitää hyvin kiinni. Öljystä sanotaan, että ne on hyviä noin 5 vuotta. Riippuu vähän öljystä, mutta 5 vuotta ainakin on semmoista ihan hyvää turvallista aikaa. Ja senkin jälkeen mun mielestä voi hyvin käyttää jossain pesuaineissa tai tuoksuttaakin. En ehkä sitten enää 5 vuoden jälkeen ainakaan sisäisesti käyttäisi tai ehkä ei sitten niinku ihan olekaan, jos on herkkä iho. Mutta 5 vuotta on semmoinen ihan hyvä yleinen, miten hyvä laatuinen öljy kestää. Ja korvaako aromaterapiaa lääkäriin? Mun mielestä ei korvaa. Eli jos ei tiedä mikä vaivaa, niin sinne lääkärin kannattaa mennä ja kuunnella niiden ohjeita ja selvittää mikä vaivaa. Et mun mielestä ei kyllä korvaa, eikä korvaa homeopaattikaa. Eli jos haluaa enemmän niin kuin johonkin tiettyä sairautta ruveta niin kuin hoitaa, niin kyllä niin kuin homeopaatti tai lääkäri on ihan ehdoton mun mielestä. Tämä on enemmän tämmöistä kevyempää omaa hoitoa, mitä mä itse harrastan net, niin kuin öljyillä. Joo, nyt semmoisia. Toivottavasti näihin tuli jotainkin perusjuttuihin vastauksia. Ja tosiaan, jos tulee lisää juttuja mieleen, niin kannattaa kysyä.